Mis maa se on? Siin pole yhtkin mäke, vaid metsad lõputud ja laukasod. Tere! Minä olen Liisa Löyttyniemi, Tampere-Tarttoseuran puheenjohtaja. Me olemme Näsinneulassa. Miksi Näsinneulassa? Sen tähden, että meidän seuramme logo on piirretty niin, että siinä on Näsinneula ja Tarton yliopiston hienot portaat ja ne pylväiköt siinä päärakennuksen edessä. Meille tamperelaisille Tartto on erittäin tärkeä kaupunki, koska se on meidän ystävyyskaupunkimme. Ja me pidämme yllä näitä lämpimiä suhteita vuodesta toiseen. Ei ne sammu, eikä ne edes hiljene, eikä häivy minnekään. On rakennettu Tarton ja Tampereen välistä siltaa, kulttuurisiltaa. Nyt suunnitellaan jotain tunnelia ja siltaa siellä sen meren yli, mutta me olemme rakentaneet tämän kulttuurisillan. Kun tarttolaiset sanovat, että heidän kaupunkinsa on heate möttete linn, niin me olemme ihan samaa mieltä. Tartto on hyvien ajatusten kaupunki. Ja meitä tamperelaisia erikoisesti valtaa Tarton henki silloin, kun me sinne Tarttoon menemme. Mitä lähemmäksi, sen voimakkaampi se tunne on. Uskon, että tavalliset kaikki tarttolaiset enää eivät muista, mitä se Tarton henki on, mutta meidät se valtaa. Ja se on hieno asia. Hei, tämä kesän Hiidenmaan matkahan näyttää oikeinkin hyvältä. Joo, ja vielä ehditään huhtikuussa käydä Tartossa ennen sitä Hiidenmaan matkaa. Hei, näähän on nyt vanhoja kuvia jo, kuulkaas, muistakaapa se. Mutta meillä on tää tärkeä tehtävä. Nimettään Viron 100-vuotisonnittelukorpus. Sittenhän laitamme. Millega ta seda teeb, ma ei tea. Ta ju ei kata mind, ta ju ei toida. Kuid ometigi endaga ta mind veab. Mis Me olemme ikään kuin kaksosia, me, Suomi ja Viro. Haluamme elää vapaina ja päättää omista asioistamme. On tärkeää, että me olemme molemmat olemassa. Haluankin sanoa, että elaku Eesti, eläköön Suomi. Ja paljon onnea 100-vuotiaalle Virolle. Paljon onnea Eesti! Kippiseksi. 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 ja laukasod, kuid siinne rahvas täis on imeväge. Ja kummalised nende laulu